Joulun taika. Hän saapui alttarille, vain joulu mukanaan. Ja meille syntisille hän kääntyi laulamaan. Kuningas kulkureiden on murheellinen tietäjä, joka tapasi kaipauksen. Olen hänelle kova käskijä. Käski laulaa satumaasta, joka taivaassa on tarjolla. Siellä rakkauden haassa, sillä sanoissa on se tuntija. Näin alkoi laulaa nainen. Onko laulu? On se outokin. Ja kaipuun kaiunmainen, jossa eli syntikin. Maan korvessa ei kulje kukaan ihminen. Eikä siellä aikuinen polje, silti kohtaa laupeuden. Ei enkeli vie kotiin, eikä pitkä ole sinne matka. Siellä kyllä kohtaa oudon pytingin. Mut suora on ajan mutka. Alttarille kyyristyi tämä hentonainen. Näin satumaata lähestyi, ollen siitä iloinen. Onko hän jo siellä, kun alttarille lausahti, olenko jo oikealla tiellä, näin hän ylös huudahti. Silloin urut rävähtivät soimaan, aivan meren tuolla puolen, alkaen näin ilakoimaan. Antaen naiselle myös huolen. Enkelit ryhtyivät tanssimaan sitä tuttua tangon taikaa. Nainen alkoi myös ilakoimaan. Antoi joulu hänelle siihen voimaa. Sillä kuoli hänen rakkaus ja satumaa kaikkosi pois. Oliko joulukutsumus, jolloin takaisin se tulla vois? Urut muuttivat sävelmään. Siitä nainen ilahtui, kun joulu pois murheen lähettää. Ja näin suru hetkeksi haihtui.